Siinä se meijeri voi alkaa sulamaan. Ja sitten ruvetaan ensimmäisenä paistelemaan tuosta niin pesuolon tilaa. Pesuolon tilan tota tsarolais jauhelihaa. Sehän lukkoo ihan siinä savassa. Savos lukko. Jauhelihaa. Rasvo 12%. Joo, ja siihen on jauhelihaa maustetta laittunut. Sitten minä laitan siihen vähän valkosipuli rouhetta. Sitten mulla unohtui ostaa sipulia, niin minä korvoin se jauhelihaa tuolla rouhalla. Ja tosiaan siellähän on äänestys menossa netissä, että Pesola se liha on eholla vuoden lähituottio, niin minä laitan sitten siihen videon linkin, mistä sitä voi äänestää. Sitten vettä laitettiin kattilla ja sinne lihaliemikuutiota ja jauhelihaa odottelilla on siinä sivussa sitten jonkun aikaa. Seuraava sitten lisätään tänne niin perunat. Odotellaan vähän aikaa, että se alkaa tuossa lämpenemään tuo kattila. Sitten laitetaan perunat. No, sinne on perunat nyt lisättiin ja vähän laitetaan tuosta nyt sitten mustapippuri rouhetta. Sitten lisätään vielä tännekin valkosipuli rouhetta. Noin, ja sitten laitetaan vielä porkkanoita. Ja tästähän tullaa jauhelihakeetto sitten. Sinnehän pystyy sitten lisäilemään porkkana lisäksi, mutta kaikkea muutenkin, mistä nyt kukki tykkää. Niin. Minä laitan aina yleensä noihin keettoihin porkkanoita. Ja sipulia laitan kanssa, mutta nyt ei sattunut olemaan. Ja keiton kanssa sitten nautitaan tuoretta pirttirieskaa. Sekin on kotimaasta, niin kuin on Pesolan lihatti. Ja tiedän varmuudella, että ne on kotimaassa, kun ne tullaan tuolta naapurista. Ja semmonen 15 minuuttia on tuossa perunat ja porkkanat kiehunut, niin sitten minä lisäsin tuon jauhelihan tuonne sekkaan. Nyt annettaa vielä jonkun aikaa sinne porista sen. Siinä maut sekoittuu ja keitto valmistuu. Nehän siinä kun ruvetaan maastelemaan Pesolan tilan jauhelihasta tehtyä jauhelihakeitto. Että miltä se maistuu. Ai. On kyllä hyvää keitto. Ja liha on hyvä. Otetaan tuosta lihoa vähän vielä. On kyllä mahtavan makuusta. Ei voi muuta sanoa. 5/5. Että ei ole kyllä yksikään Pesolan tilan lihaa pettänyt vielä, mitä ostin niitä tuotteita. Niin. Ja jatkossakin tulen kyllä ostamaan ja tekemään. Pesolan lihasta ruokaa. Ja tämä on kanssa niin hyvä. Mä rieska on oikein pehmeä. Ai.
Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.